Sodankäynnin kehitys on ollut nopeaa. Puolustusvoimien on kyettävä reagoimaan uusiin uhkiin ja taktisiin muutoksiin. Ukrainan sodan opit ovat keskeisin kehittämisen perusta. Ukrainan sodan oppeihin on luonnollisesti reagoitu, eli meillä on varsin hyvä linnoittamisjärjestelmä ollut tässä taustalla, jota on lähdetty teolliseen yhteistyöhön rakentamaan silloin vuonna 2016 ja nyt suojan tarve on entisestään korostunut tämän Ukrainan sodan myötä. Tässä uudessa linnoitteessa on niin kuin yhdistetty laajemmaksi kokonaisuudeksi taistelutiloja ja sitä elintilaa, niin tästä tulee osastoinnin tarve, eli meidän pitää pystyä sulkemaan siellä linnoitteen sisällä mahdollisia painevaikutuksia pois. Uhkan näkökulmasta niin suojausta on jouduttu parantamaan, suojaisia siirtymiä reittejä rakentamaan ja myöskin näitä taistelutilojen suojaa korottamaan vielä aiemmista. Eli tässä taustalla nähdään kulkutie tähän meidän T3 RKV-linnoitteeseen ja suojaisen siirtymäreitti on toteutettu tässä naamiolaminaatilla ja teräsverkolla tämän linnoitteen kehärakenteen päällä. Suuaukko voidaan varustella suuaukkorakenteilla, kevytrakenteisilla, joista päästään kulkemaan linnoitteeseen, mutta se estää suoraan lentämisen linnoitteen sisään. Eli tässä ollaan linnoitteen taisteluhaudassa ja tämä antaa suojaa epäsuoraa tulta vastaan ja nykyisin myös drone-uhkaa vastaan. Tästä pystytään toimimaan ampuma-aukkojen kautta tähän linnoitteen lähimaastoon. Eli linnoitteen oven käyttöturvallisuutta on parannettu sitä, että meillä on hätäpoistumista varten luukut tässä. Mikäli tilanteessa tämä ovi jumiutuisi tähän paikalleen, niin luukku voidaan avata kääntämällä siipimutterit auki ja poistamalla luukkuosa. Ja näin vapaa kulkureitti pelastamista varten. Me on jouduttu tietenkin kehittämään uusia asejärjestelmiä varten niin vähän erilaisia liityntäpintoja. Sama linnoiterakenne toimii siinä, mutta tämä meidän uusi linnoite tässä taustalla niin mahdollistaa uusien asejärjestelmien käytön. Muun muassa oma lentotoiminta eli dronet ja vastaavat lennokit niin pitää pystyä toimimaan tästä linnoitteesta. Tämä linnoitteeseen rakennettu siilarakenne mahdollistaa lähialueen valvonnan ja uusien asejärjestelmien käytön. Tietenkin se taistelutoiminnan harjoitteleminen tämmöisessä suljetussa ympäristössä pitää miettiä. Koulutuksessa on otettava huomioon tämä siirtymä tuosta telttamajoituksista tämmöinen suojattuun linnoitteeseen. Pitää opetella käyttämään osastointeja, lämmittimiä, kemiallista WC:tä ja myöskin tietenkin tämä taistelutoiminta suljetussa linnoitteessa niin on tärkeä osa koulutusta. Linnoitteen paloturvallisuus on huomioitu sitä, että sieltä löytyy kiinteinä käsisammuttimet, sammutuspeite, sinkkiämpäri, häkävarottimet, palovarottimet turvallisen toiminnan takaamiseksi. Haavoittuneiden evakuointi on huomioitu siten, että käytäväkulmat, käytävälaajuudet on riittäviä. Siellä päästään paarien kanssa kulkemaan ja haavoittuneen evakuointia on pyritty myöskin tämän taistelutilan kulun kautta niin helpottamaan. Aiempi ajattelu tässä taistelijan suojaamisessa on ollut, että taistelija suojataan katteella välittömästi sen taistelijan yläpuolelta. Nyt tässä ratkaisussa on taistelija viety syvemmälle suojaa ja luukku on tuttu tänne ulos vaakapintaan ja näin ollen niin parempaa suojaa on saatu aikaiseksi.